Terve, se on Kari tässä. Meillä on semmoinen jatkoaiheessa tämä tankkerilaiva kuin Eagle S ja Estlinkeä 2, tämä kaapeli, joka sitten naarattiin poikki, niin sydämen tykytyksiä oli varmaan valtavasti, koska sieltä oli pitänyt lähteä aikamoista haipakkaa sieltä laivan konehuoneesta, koska se ruosteinen konttilaiva, kun siinä on se torppa ja siellä ylhäällä on se komentosilta, ohjaamo ja ne asuintilat on siellä alapuolella ne asuintilat, niin se oli mennyt siitä torpan eestä, niin ratkennut se laiva. Ja vettä tuli sisään. Siellä oli, voitte kuvitella, kollegat oli ihan ihmeissään. Perhana, tähän uppoo tähän koko vei. Ne oli lähtenyt sieltä puukengät kolisten kulkaas ylös pirua kyytiä. No kellekään ei käynyt mitenkään. Se oli siinä mielessä hyvä. Ja se on niin jälkeenpäin, sitten jos olette tosiaan kiinnostuneita, niin siitä se on ihan niin kuin autenttista tutkimustulosta se raportti, että siinä näkee että mitä kaikkea siinä tutkittiin ja mitä sieltä löydettiin. Ja mutta tosiasia oli se, että kun se 9 metrin korkeat aallot, ne rynkytti sitä vastaan. Ei ne ajanut kuin joku 11 solmua niin se naksahti poikki siitä. Se ei mennyt irti poikki, mutta se sinne tuli repeämään ja vettä sisälle. Ja sieltä löytyy netistä sitten tosi paljon kuvia siitä MS Napoli onnettomuudesta. Eli se tuli maksamaan kans aivan vaikka ja kuinka paljon. Se laiva romutettiin sitten. Se ensin hinattiin sinne Englannin rannikolle sinne ja vähän matalampaa veteen ja sitten kun se rantautui, niin se sai vähän kipeätä siinä vissiin ja loppupeleissä oli sitten silleen muistaakseni, että Belfastiin meni se romutettavaksi keula ja ne purkas lastin pois siitä laivasta, sen mitä ne sai. Osa konteista, kun se rantautui sinne se konttihävittäjä, niin ne kontit kippas mereen, sieltä lukot petti. Niin sitten ne ajelehti ne kontit sinne Englannin rannikolle ja siellä oli jotain, mitä siellä oli lastina, kaikenlaista. Siellä oli BMW-prätkiä ja kaikkia, niin paikalliset asukkaat niin lähti suorittamaan merirosvousta. Ne repi ne konttien ovet auki ja sieltä vaan prätkää ulos ja katseli, että jee, että nythän onkin kiva, saatiin lahjoja. No, poliisi selvitti varmaan senkin, kyllä ne varmaan osa saatiin takaisin, mutta siitä oli vakuutusyhtiölle oli varmaan tosi kallista. Ja sitten täytyy aina muistaa, että tämmöiset jälleenvakuutussysteemit, kaikki nämä, jos verrataan nyt näitä varjolaivaston laivoja, jos niille sattuu jotain, ensinnäkin niille ei välttämättä kunnon vakuutuksia, mutta kun sitten on sellaisia jatkovakuutuksia, niitä on semmoisia häntiä, niin loppupeleissä siinä on ihan tavallinen ihminen maksaa niitä, eikä välttämättä mikään laiva välttämättä. Et nämä on monisäikeisiä juttuja. Mutta summa summarum, niin meillähän se tilanne meni ohitte siinä, kun me oltiin vaan ja passattiin siinä, että jos sieltä tulee joku, niin päästään apuun siitä. No, mitä 9 metrin aallokossa pystyy tekemään, niin voitte kuvitella. Muuta kuin vilkuttaa sieltä. Et siinä paljon se helikopteri on kaikista paras homma. Mikä oli tämän tapahtuman opetus ja kokemus sitä kautta, että ilmeisesti niin kuin kerroit, että siinä nyt ei onneksi kellekään käynyt mitään ihmeempää, mutta läheltä piti niin sanottu near miss situation, niin mitä opit? Voitko aukaista vähän?
on se omakohtainen kokemus tästä asiasta, niin halusin sen vaan jakaa niin kuin teille niin kuin tiedoksi, että mitä kaikkea. Siellä on ihan oikeasti semmoinen riski, että se laiva, tää oli liputettu, olikohan se liputettu Englantiin, mutta sitten kun on näitä niinku tää Eagle S, niin ne on sitten liputettu tommoselle niinku mikä se Cookin saaretkin, niin se on semmonen Suomenlinnan kokoinen paikka, vähän isompi. Niin sehän on vaan postikonttori siellä, ei siellä ole mitään. Ne kerää sieltä, ottaa sieltä pienet maksut ja mukamas lippuvaltio ja se on semmoinen postikonttori. Tulee näihin niin kuin, pätevyyskirjoihin tällaisiin, niin kuin, kun on kansainvälinen miehistö, niin ennen vanhaahan se oli se, että Filippiinot kävi, ne osti Manilan torilta sieltä aina, paljonko maksaa semmoinen pätevyyskirja. Nyt olisi alennusmyynnissä niin kylmäkoneteknikon pätevyyskirjaa ja korjaajan kirjaa ja sorvarin kirjaa, vaikka mitä semmosia, niin siellä sitten niitä jaettiin vähän niin kuin vessapaperia siihen aikaan, mutta onneksi on nythän se on muuttunut tosi paljon. Ja ne on ihan, siis noin Filippiinot, niin ne on ikäiset tuolla merellä, niin ne on taitavia kavereita, ahkeria taitavia kavereita. Ne ei mussuta vastaan eikä vedä kaksinkäsin viinaa. Ja se viinajuontihan on alkoholin väärinkäyttö, niin sehän on loppunut ihan täysin, mikä on niinku hemmetin hyvä juttu. Että se on mennyt paljon parempaan suuntaan tämä merenkulku kaiken kaikkiaan. Mutta nythän on niin kuin suomalaisissa laivoissakin on sekamiehitystä ja se on sillä ihan hyvä kylläkin tietyllä tavalla. Ja ei ole nuoriso enää kiinnosta välttämättä. 9 metrin aallokos, kun siellä sä heilut ja pitäisi töitä tehdä. Ne on äkkiä rukkaset kuulkaas lentää käsistä ja sanotaan, että tämä oli kyllä viimeinen reissu. Ja tuntuu pahalle, kun tulee merisairauksia ja muuta. On se paljon kivempaa jossain konttorihommissa ja tehdä jollain koodata ja saada hyvät liksat siitä. Onneksi nyt vielä löytyy jotain innokkaat nuoria miehiä, jotka lähtee ja naisia kanssa. Niin mikä oli opetus? No, opetuksena tässä oli semmoinen asia, että kaikki nämä pelastusvälineistöt pitää olla niinku huollettuja kunnossa, että sä saat laskettua nopeasti pelastusveneen, sun on kellumavälineet ja kaikki tällaiset ja niitä harjoitellaan. Niitä on aina vähän niinku pikkasen jännittäviä juttuja ne pelastusveneharjoitukset, kun etenkin mennä sinne niinku veneeseen, kun niissä on moni kuollut. Etenkin semmoisessa vanhoissa mädissä laivoissa, kun ne vaijerit on ollut huonossa kunnossa, tai siellä ei osattu käyttää sitä, niin se on putoat sieltä korkeat sinne mereen, niin se on morjens. Mutta kaikki nämä niin kuin pelastusvälineistöt ja sammutusvälineistöt, yksi pahin mitä voi olla niin kuin vielä tommosen jutun lisäksi, niin on se, että syttyy tulipalo. Voi hyvää päivää. Se onkin sitten hurjaa homma. Niin, tähän vielä silleen niin kuin bonuksena yksi juttu. Tuli mieleen näistä Port State Controliksi sanotaan sitä tarkastusta, mikä nyt Iikeläsällekin tehtiin. Niin olin mukana semmoisessa laivassa, mikä tuli aikoinaan tuohon Vaasa-Uumaja väliseen liikenteeseen. Me haettiin se Ranskasta ja se oli sen niminen kuin Transparadeen. Se oli joskus, mitähän se olisi ollut, 2002 tai jotain. No mutta anyway, niin se oli vanha laiva ja me tuotiin se niin säännölliseen liikenteeseen sitten Vaasa-Uumajan välille. Ja Uumajaan kun mentiin ensimmäistä kertaa, niin ruotsalaiset tuli tekemään Port State Controllia sitten sinne. No, sieltä tuli paikalliset viranomaiset sanoa, että no niin, laitetaan kundit tää sprinkleриsysteemi tänne autokannalle päälle. Asia kunnossa ja otettiin sprinkleri päälle, niin sieltä kuului semmonen hemmetinmoinen posahdus ja pölyä ja ruostetta lensi. Ja sitten jostain se pissas kun pikkupoika se sprinkleri siellä ja ruottalaiset katsoi niin kuin, ja me katsottiin toisiamme, että Eihän me oltu semmosia vielä ehtinyt siellä kun opeteltiin sitä laivaa, kun me hypättiin siinä laivaan ja oltiin se muutama päivä siellä Ranskassa ja tippari sanoi, että nyt lähti. Sanoi Annikki tähti, että nyt lähtiin Suomeen, kohti Vaasaa. Ja niin me lähdettiin ja päästiin perille. Mutta ruottalaiset oli ihmeissään ja sitten ne siellä inte bra ja ni måste fixa det här ja så att säga ja
paraliitta. Ja mehän sanottiin, että no first tos, että ei siinä mitään, mehän fiksataan, että koska tää on kunnossa. Mä tuli Chiefi tuli mulle sitten kysymään niin muuta, että Kari, koska tää on kunnossa. Niin mä sanoin, että riippuen reunaehdoista, että jos te haluatte, niin tää on huomen kunnossa. Mä kerään tähän hyvän porukan. No yöllä tehtiin kaikki kuntoon, putsattiin ja testattiin ja siellä oli vain ruostetta vähän päässyt tulee. Onko kaikki tällaisia asioita? Auta armiassa, jos on tulipalo ja sä niin painat sprinklerin päälle, niin sieltä tulee vaan semmoinen niinku kuuma pieru, että ei yhtään mitään. Kaikkea tällaista. Et kyllä niistä oppii näistä asioista. Se oli niin ainoa, mikä meillä oli siellä viikkoa, että se oli vaan jotenkin jäänyt huomioimatta. Mutta siinäkin on se pointti. Se olisi pitänyt satamassa jo tehdä siellä Ranskassa, käydä katsomassa, mutta kun siinä oli kaikkea muutakin. Koko jengi oli ihan uutta. Ei siellä ollut, kun joku oli näytti, että tossa on sitä ja tossa on tätä. Ja sitten ei muuta kuin niin koneet käyntiin ja lähdettiin menee 2-3 päivän päästä. Se oli semmoinen vähän niin kuin mitenkään nyt sanoisin, vähän semmoinen niin viestihiihto, että tällaisia. Ei vaan niin aika kuluu. Tiden kun sun Furnärmahan ruulit. Hei nyt täytyy lopetella, niin kiitoksia itsellesi, että pääsi käymään ja soittele, jos sulla on jotain niin kommentin tarvetta, niin jos mä ehdin, niin mä saatan tulla kommentoimaan jotain. Palataan asiaan. Kiitos. Okei, kiitos. Niin tämähän löytyy sitten sieltä netistä, että mä voin laittaa siihen videoon niin semmoisen linkin, mistä se löytyy, jos joku on kiinnostunut. Löytyy se englantilaisten tutkimusraportti tästä, mikä on aika seikkaperäisesti siellä tutkittu, niin kuin se pitääkin tutkia. Tosin tässä nyt ei ollut kuin joku about 60 sivua, mutta silti niin ihan kattava raportti mielestä. Kiitoksia tästä ja seurataan tätä tilannetta, niin kuin nyt kaikki tietää, niin on lukenut lehdistä ja TVstä, että eihän tällä IGL-S:llä niin todellakaan ollut ihan kaikki kunnossa, mikä nyt oli ihan, mitä nyt sitten niin kuin arvioitiin ja odotettiin, että näitä samanlaisia laivoja tuolla nyt seilaa vaikka kuinka ja paljon. 2 tutkaa, toinen on hajalla ja näin poispäin, että kyllä täällä on niin kuin kaikenlaista ja pumppuhuoneen tuuletukset ei toimi ja mitä kaikkea siinä oli. Pidetään tää sellaisena vähän lyhkäisempänä videona ja palaamme. Kiitos kun katsoit. Saa peukuttaa ja laittaa kommenttia. Ja jos joku siellä haluaa sitten tämmöistä meriaiheista videoa, missä käsitellään vähän asioita eri kanteilta, niin voitaisiin tehdä, jos kiinnostusta riittää. Tämä vaan näyttää olevan niin kuin tämä sähköautoilu niin poppi aihe, että ei välttämättä nämä skönärihommat ja merihommat oikein kiinnostaa, mutta veikkaan, että sitten sen jälkeen alkaa kiinnostaa, kun tuolla yksitoinen öljypönttö niin kosahtaa repee kahtia tonne ja kaikki kurat on pitkin Suomenlahteen, niin alkoihan kiinnostaa ainakin jossain. Mutta kiitos paljon kun katsoit ja me palaamme seuraavassa videossa. Moro!